Окей. Ты можешь покормить сама. Altaasta löytyy tosiaan nämä turskat, mitä ruokitaan. Isoja kaloja, niillä on suuret silmät. Nämä myös roiskivat meidän tänään, kiitti kovasti. Niistä tehdään paljon kalapuikkoja, tunnette ne varmasti niin paljon parempina, mutta tää lyyratuska on tosi ahne. Katsotaan, toimiiko tää tänään. Meillä on lyyratuskakaan sellaisia, että ne on siis kameroitakin napana. Ja siitä ne. Ne on tosi voimakkaita, niitä kannattaa varoa. Suurin syy, minkä takia meillä on täällä näitä ei-käsiä altaaseen merkkejä, koska ne on ensimmäiset, mitkä nappaa. Toinen, mitä ruokitaan, on sitten meripassi. Se on ravintolasta tuttu, se on tää toinen hopeinen kala. So the pollock, you probably know it better as a fish finger from the freezer. That's it. It's very greedy, as you saw. I gave them a feeding stick to them. They eat it immediately. We've had a couple of camera accidents happening here. Tosi voimakas. And then we have sea bass, the other one, normal fish, silver one. It's very common in restaurants. It's less greedy, although it's the one who's flashing the most normally. Sitten tähän reunalle tulee näitä, kenen kanssa pitää olla varovainen sormien kerran, koska kun sormet on tässä, nenä käy kyllä sen kiinni sitten. Ne ei hirveästi erottele sormia. Sitten kalmarista ruokitaan, annetaan on siis kalmaria. Tässä on kalmarin pää. Yksi on tossa noin päälle. Tuolla pistettuna hai, nämä ketkä tulee tähän piittaan esittäytymään. Niille ei tänään ole tarkoitus antaa kovinkaan paljon ruokaa. Jos annan, niin mä annan yleensä niille vähän laihemmille kavereille. Niin kuin näkyy, täällä on osa laihempaa ja osa vähän läskimpää. Niillä on siis ihan tämmöinen kyynärpää tekniikka tässä ruokailun aikana, että todella siis läski yrää laihat. The small fish who come to the surface over here, these are sharks, and that's the main reason that don't chew in the head, because they're gonna snap it. They don't really separate your fingers from calamari and give it to them. That's one of the most common sharks in Europe. Nämä on yksi niistä yleisimpiä hailajeja Euroopassa. Sitten tässä, mihinkään pörseli lähti nyt, tää ei ole kiva enää. Meidän suurin hai kuin tuolla vähän kauempana, se on sitten tää plakuna-hai. Sen takia mulla on biisit täällä, jos hän ilmoittaa, että hänellä on nälkä, niin hänelle sitten ruokaa annetaan myös. Pysy kauempana Me sitten vaan heitellään tänne. Katsotaan kuka saa. Tässä löytyy rouskuja, niitä on 3 kappaletta. Tää on hauska jorneet. Rouskuja on 3. Löytyy palettirausku. Se on pieni, hyvin vaalea. Sitten on okarausku. Se tunnistaa helposti niistä okasista tässä. Selän päällä. Tää on kaveri, kenellä on vähän laiha. Se ei syö, se on sitten ei syö tarpeeksi. Okarausku. Ja sitten on vielä tämmönen rausku. Pisterausku. Pisterausku nimi on Yhve ja hän on suoraan tuossa meikäläisen alapuolella. Okay. So we have 3 species of rays in this tank. Those are a small-eyed ray. That's a very pale one, quite small, right over there. And underneath it, there is a spotted ray. And then there's a thornback ray. You can easily recognize it with its small spikes on its back. Tämmönen kaveri on iso pää ja kauniisiniset evät. Se on iso purnu simppu ja sillä näkyy jalat siinä. Näkyy jalat siinä evien välissä. Tää iso purnu simppu, niitä on 2. Ne oli jalalla ja haistaa ja sen takia käytetään niitä paljon tuolla alhaalla kulkiessaan. So there's again, easy to recognize by the big head and the blue things. It smells like a feet he has right next to the bend.
Семиметровый. Tossa menee siis suuri mainiosta altaas. Вырос. The biggest shark. Just like how Americans from feeding things. Eli tosiaan se on semmonen peruskokoinen, ihan täysin vaaraton ihmisille. Mutta nimi on tommonen vähän pelottava. Nimi tulee noista kummallisista evistä siinä sen suun ympärillä. Kun tällaista merenpientoa ilman aikaisuusta kansaa. Planktonin syöjä, niin palashain myös. Se on todennäköisesti sen takia niin suuri, että töissä on paljon energiaa, sitä vaan pitää syödä tosi paljon. No, vielä kannattaa. So the manta ray you see here, it's a real size. It's completely harmless to you. They are very big, probably because they are big and plenty. And very dangerous. They're just famous for getting food. Hyvä tuuri. Se nyt ei ole näin. Ruokitaan vaan joka toinen päivä. Mitä he syövät? Mitä he syövät? Vaikka on sunnuntaina ollut. Missä on добыча? Tuo mörsyri pelottaa mua henkilökohtaisesti aika paljon. Se on iso, voimakas. Ja kaikilla hailla on suunnilleen hampaita. Palaslailla voi olla 300 riviä hampaita, tosin ne on kyllä pieniä ja palaslailla itse on täysin harmitus. Mörsyri on kerran pelottanut ikävärin puoliksi hänen altaan ulkopuolelle. No, leikkoja rousuttaen. This big shark here. It's a little scary. Big enough to rip my finger off anyway. Oi. Sen takia ei saa mennä ihan kotiin. Se tulee tuohon. Täti olisi just pahimmat paikat. Tuleeko mieleen mitään kysymyksiä? Mä vastaan mielelläni kaikkiin kysymyksiin, mitä tulee mieleen. Tässä menee viimeiset palat. Any questions? Kuinka monta kalaa tässä akvaariossa on yhteensä? Ei sitten yhtä vaikeampaa, mutta ei mitään tietoa. Valitettavasti ei todellakin mitään tietoa. Meillä on tuolla Haivo-Ouvolassa siellä yksistään 20 kalaa. Ja sitten tässä on nämä pienemmät pistepunaiset, niitä on niin paljon, että meidän pitää lähettää niitä pois. Sitten on noita kelttejä, valitettavasti niitä syödään täällä välillä. Tää lyyrotulsket on sekä vahveen tässä keltti, kun on tommonen, mitä tuossa on 20 senttiä. Se syö niitä tommosena hyvinä supaloina. Ei valitettavasti kunnolla tietoa. Kyllä täällä varmasti on lähemmäs 100 kalaa. Kuitenkin. So she was asking how many fish we have in this tank, and I have to answer, honestly, I have no idea. For some of these fish, they die. Some get eaten. Haikirjassa on laiva täynnä haikikoja. In the cage of the tank, we have small shark babies. There's probably about 20 small shark babies in that one. Все, покормили? Iso hopeverinen on lyyratuuska.